Tiedättekö sen tunteen, kun oot just kattonut joku elokuvan tai sarjan ja ajattelet, että huh heija, nyt oli hyvä setti, kyllä minä tästä niin kovasti nautin. Siinä hetken aikaa sit googlettelette kyseiseen pätkään liittyviä asioita ja huomaatte, että tää pohjautuu johonkin kirjaan. Oi viimatti! Mikä siinä nyt on vikana se setä? No ei, ei sinänsä mikään, mutta tässä kohtaa kuvaa vaan astuu aivan käsittämättömän sietämätön ihmisryhmä, jotka vituttaa mua ihan periaatteesta. Jostain esimerkiksi työpaikan taukohuoneesta löytyy aina se meitä tavallisia kuolevaisia vähän parempi perseereikä, joka tulee ylimielisenä kertomaan kovaan ääneen, että oh, se alkuperäinen kirja on niin paljon parempi kuin se elokuva. Se elokuva ei edes kertonut sitä ja tätä, ja sit nämä asiat oli ihan muutettu siinä elokuvassa. Ei ole yhtään niin hyvä se elokuva. Minä olen vähän parempi ihminen kuin te rahvat. Minä luen kirjoja. Kirjat ovat sivistyneen ihmisen tapa nauttia tarinoista. Minä olen aito intellektuelli. Ei jumalauta, miten raskasta väkeä. Näille munajusseille on täysin mahdoton ajatus antaa toisten nauttia tarinasta liikkuvana kuvana, koska näiden omia pieruja haistelevien mulkkujen on vaan pakko päästä kertomaan muille, kuinka he ovat kuluttaneet tämän kyseisen tarinan raakana ja sensuroimattomana kirjan sivuilta ihan itse lukemalla. Ja se on kuulemma paljon aidompi ja parempi tapa. Voidaanko yhdessä sopia, että lähetetään nämä kaikki apinat porukkana vaikka Ahvenanmaalle eristyksiin? Saavat siellä haistella toistensa pieruja ja mitellä keskenään siitä, kuka onkaan se kaikista sietämättömin mulkku. Lukekaa siellä keskenänne, mutta älkää tulko tuputtamaan tuota kokemaanne harhasta ylemmyyttä meille muille. Vegaanit tekee sitä jo ihan tarpeeksi. Ja nyt hei, juuri sinä isin pikku karvakorva meet valon nopeudella osoitteeseen esemies.com tekemään iso munasen peliliikkeen ja ostat itsellesi vaikka tämmösen ihan vitun hienon paidan. Ja napsit samalla sedän muutkin kanavat haltuun. Tai muuten olet selkeästi pierunhajuinen kakkapylly. Moi moi!